tässä puhut alas puhelimeen. Jep. Remsi ei ole oikeasti edes noin kiireinen, se vaan pyyttää sen viikoittaisen yhden puhelun aina tähän podin alkuun. Totta kai, jep. Soita pitää mulle näyttää sen tää kiireiseltä miehet. Soita mulle maanantai maanantai kello 18. Ei se noin. Mulle maanantai kello 18. Sitten se soitti tossa matkalla ja sit sä olit silleen, ei vielä, ei vielä. Ei vielä, 20 minä vielä. Mä just saa riiperin, venä hetki. Mun pitää olla vitu kiireisen olonne. Ai ai laudilaiset. Ollaanko me good? Ollaanko me good? Tää on vitu alto tää pod... Vitu mikki tässä mun on podcasti vai? Eikä tää mun mikki mun edessä. Näin on parempi. Onko se parempi? Kuuluuks nyt? Mut pista nyrkiin tyyliin. Kyllä pitää olla vähän lähempää. Nyrki. Joo, joo. Joo, vähän lähempää. Joo. Panos, jos tunget suuhun sen kokonaan, niin... Vittu. Tuntee sun. Vittu. Sydän. Ei oo Remsilläkään noin lähellä. Remsi huutaa tarpeeksi. Joo, joo. No niin, mä, ettekö te tunne mua? No niin. Jos ette tunne, niin tämän jakson jälkeen... Tunnettekö? Aha, no niin. Ja näin heti se jakso alkaa. Näin se jakso alkaa. Tervetuloa. Terkut editoijalle. Tulee hyvä keissi tänne. Ei minä, vaan teen kaikki. Ja kun me ollaan aina jauhettu tämän, varsinkin Fisu-jakson jälkeen, kun Fisu tulee käymään meille, että tuntuu ihan joltain kuumeen unelta, niin mä alkaa vähän nyt olla jo kuuma tässä vaiheessa sillä, että mm-hmm. mietit, mitä tätä jää tulee. Mutta tervetuloa, jakso 69. 69! Meillä on täysin oikeat vieraat näköjään, jakso 69 täällä. Meillä on parkin vieras, Lauri ensimmäinen official Family and Friends jakso. Kyllä, tervetuloa. Fisu Omar, tervetuloa. Mä teki setupin meille, 69. Kai nyt, ei voi olla kuutta ilman ysiä. Sä oot kutonen, sä oot ysi, niin... Tervetuloa. Kutonen ja ysi. Okei. Kumpi sä oot, Omar? Mä oon mieluummin ysi. Anna näin. Kumpi sä ois? Lähempä kybä. Lähempä kybä. Se on puoli välit. Mä haluan alkaa miettiä. I'm fucked up. Äijät rupes miettii tolleen. Joo, I'm fucked up in the head. XXX. Tähän eka vartti. Kumpi sä oot sitten? Joo, kyllä. Eli liian diipiksi heti. Mut todellakin, tervetuloa jakso 69. Meillä on täällä meidän perhetuttu Omar paikalla. Ja pieni muistutus nyt ennen tätä jaksoa alkuun. Ei huudeta kaikki sit päällekkäin, koska se on vähän sairasta kuunneltavaa sitten, kun sä oot tuolla. Joo, just näin. Omar oppi heti. Miksi me ollaan... Miksi sä oot vaan käynyt ennen tätä? Joo, mä oon aina käynyt koulussa. Haluatko sä esitellä itses Suomen miljoona yleisölle ja kaikille kuulta? Ei, oli oma kamerakin tuolla valmiina. Tiiu sanoi mun nimen ja se on ihan ok. Perhejäsen Omar. Mä voin esitellä. Esitellä itses. Niin, haluatko sä esitellä Omar vai itses? Kaikki tietää mut jo. Mä en ole ensimmäistä kertaa täällä, mutta tässä meidän rakas ystävämme Omar. No niin. Omar from Marokko. Miten sä Joroisista mä oon kotossa. Joroisista, mutta... Miten sä kuvailisit Omaria? Hän on meidän hyvä ystävä. Olen kauan mä oon tuntenut Omarin. About ehkä 15 vuotta. Jotain sinne päin. Hän oli minun elämässäni mukana. Hyvinä ja huonoina aikoina, enimmäkseen huonoina aikoina. Mutta joo, Omar taisi esimerkiksi silloin, kun me tehtiin Tonni Musa-videoakin, Omar oli mukana silloin kuvaustiimin takana ohjailemassa ihmisiä. Ja mitä muuta sä oot? Ei tää on mikään mun juttu. Omarilla on taustaa. Puhutaan. Hän on vaikuttaja taustoissa, liikuttelee naruja, tiedätkö? En oo mikään vaikuttaja. Mutta kaikki muistaa hänet Tonni-Musa-videon taustatiimistä. Kutsuu Omariksi, jotkut sanoo ompuksi, jotkut sanoo homo Omar. Tästä tulee hyvä jakso. Mä suosittelen, että kaikki pistää nyt turvavyöt kiinni. Ja... Joo, tervetuloa laudilaiset. We here. Kyllä. Mä en tiedä, mihin se on tullut. Ei kyllä tiedä, joo. Mulla tuli vähän flashbackeja viimeksi, kun me oltiin Fisu ja Graden kanssa täällä. Ja... Sitten aina kun Grade yritti selittää jotain tarinaa. Joo, musta tuntuu, että vaikka Fisun vieressä vauhtuu äijä, niin se ilme on aina sama sen äijän naamalla miettiä, että miksi mä lähdin tänään tähän. Se mä tiedän, että laurilaiset fiilaa ainakin. Grade ei kyllä enää varmaan halua tulla enää. Ei se enää halua. Katsotaan, haluatko Omar tämän jakson. Mulla meni selkeä Gradeen välit. Ai meni? Joo. Ei ole lähtenyt sen jälkeen. Okei. Perusmeenikin. No mitäs meidän samuraja ei roudasta edes suoraan muuttokuormaiset tuolta? Vanha kunnon stadilainen ei ole hoitanut pakuukaan itselleen, vaan se pyörit tuolla busseilla. Niin, kun me puhuttiin vähän tuossa ennen jaksoa, niin pistiin Instagramiin verkot tulille. Ei yhtään frendiä vittu, joka auttaisi mua näiden juttujen kanssa.
Ei oo, kuulostaa nyt vitun diipiltä. Ei yhtään frendi, joka auttaa tämän kanssa. Ei oo, jos te seuraatte mua Instagramissa, niin te näitte, mä kysyin siellä herrasmiehen tyyli, että olisiko siellä joku... Herrasmiehen joku... Mikä herrasmies on? Kysyy Instagramissa, herrasmies Leech. Please. Mä kysyin siellä herrasmiehen tyyli, että olisiko siellä joku ihana ihminen, joka halusi lähteä mukaan kiertämään Rustassa ja... paikallisissa jossain tällaisissa. Yleensä mimmit digaa noista hommista. Niin, ei ollut mimmeikään, ei ketään. Okay, no kaikki jätti mut kylmäksi, Brady. Mä olin, mennään sit hakemaan, mut sieltä mä tulin. Kaikki on B, siis Samurai 1 on edelleen käynnissä. Crispy, DJ Crispy, shoutout. Ei oo. Ei oo. Random shoutout. Täällä pitää heittää vitusti shoutoutteja. Eikä pidä, toi on sun päätös, että pitää heittää. Mä oon Laudi, mä oon yhtä suuri kuin Laudi Janne kanssa. Me ollaan niinku... Yhtä suuri kuin Laudi. Jep, tässä on kaksi henkilöä. 6 ja 9 ja La ja Udi. No niin, pelkkiä pari valjakoit. Kyllä, mutta edelleen Samurai syksy käynnissä. Mitäs teille miehillä, onko teillä Samurai syksy käynnissä? Fisu. Mä en tiedä, mikä se on ensinnäkin. Etkö? Mä en tiedä. Pelaa Ghost of Tsushima. Katsoo Shoguni. Mä mietin aluksi, koska nyt tulee vielä uusi Assassin's Creed. Niin, ja se apina. Se oli kyllä Kiinasta. Niin, eri osa. Joo, mutta jotain tällaista, tiedätkö sä, samurai-teemasta? Niin. Lähettekö rauhaa, syksyä, ei enää sekoilua? Joo. Joo, en mä en tiedä. Okei, samurai. Mä oon varmaan sit ollut aina. Aina? Niin. Omar on kyllä ollut aina tosi niinku tasapainoinen ja tiedätkö, niinku... Viisas mies meillä aina miettii, kato, ei halua tehdä mitään, ottaa riskejä ja... Ei ikinä. Joo, I like to play it safe. Joo, kaikista jaksoista Fisun kanssa. Joo. Mutta kyllä mä sanoisin, Omar on ollut meistä kyllä se ehkä viisain ja rauhallisin. Ja ei se ole ikinä ollut sellainen niinku, ei-samurai. Ei samurai. Omar on niinku tyyliin varmaan tässä parin vuoden aikana oppinut vasta nauramaan. Ennen se on niinku, tosi vakava. Ja... Hiljainen ja kaikkea. Aina joutui niinku maksaa. Joutu mä olin niin hiljainen pienenäkin, että mulla ympäri laitettiin sermi. Nyt se sermi on noussut ainakin silleen. Joo, yhteisöpäri laittaa mulle sermin kanssa, se on hiljaa välillä, mutta ei se toiminut. Se ei toiminut siellä ala-asteella, ei se toimi vieläkään. Mikä? Kyllä mä muistan, Omari, silloin, kun se oli munkaan yläasteella. Olitko siellä ranskalaisessa koulussa? No, eri kouluja, mutta siis joo, oli molemmissa. Niin sulla oli ainakin silloin 9-luokalla vielä kypärä pääsi koulussa. se oli nättiä katsoa, kun Omar aina löi päätä kaikkea. Sen takia se sermi oli aina se ympärillä. Ei näin ole. Aina irtoilaiset apupyörät meisiin, kun lähti Alepa-fillariin. Tuli aina taksikyyden kouluun ja lähti. Koulumaksutaksit. Se oli ihan. Gotta keep it safe. Joo, sä oot tiedäkö, se on hulluja ja leikit. Näyttää, joo, ja koulu maksaa, about to do something. Joo, ja koulu maksaa sun taksit, niin siinä on se passi suoraan. Siinä on se passi sulle. Hullu passi. Suoraan hullu passi. Oletteko te ollut yhtään katsonut Suomi musiikin meininkiä? Te ette ollut, Omar oli ainakin Flow-festareilla ja Fissu, sä et ollut missään. Olitko missään festareilla tänne kesän? En mä ollut missään. Miksi? Mä päätin viime vuonna, kun mä olin blokeilla. Kävin, niin mä enää ikinä mene festareille. Miksi? Se on jotenkin ihan kauheat ihmisiä ja kaikki ne backerit ja kaikki niin kuin ne... Mutta no, ne elää varmaan omaa aikaansa, tiedätkö, niin sen takia ehkä mä voin olla ehkä vielä vähän vanhempia. Mm-hmm. Et senä, tuntuuko susta, että sä et enää kuulu sinne? Ei missään nimessä. Mun kyllä täytyy sanoa... Mun mielestä niinku paras. Mun kyllä täytyy sanoa, kun Omar, sä olit... aikuisia. Sä olit tuon Fellakeikalla perjantain... Lauantain, joo. Anyway, niin katsoin jonkun IG-story, mä en tiedä näkyykö se kaikki IG-storissa, ja mulla oli monta tuttua siellä paikalla, mä katsoin kyllä, että joissain näytti siltä, että yleisössä alkaa pälvikaljut paistaa takaraivosta aika paljon siellä, että alkaa olla meidänkin friendit räppikeikoon, tai ne ketkä esiintyy, niin yleisö alkaa olla, ja musta tuntuu semivanhaa siellä plus 30. Joo, ja kyllä ne on ottanut jo vapaaksi kotoa ja lapset ja kaikki. Joo, nikamat natkuu, kun jengi vetää sen räppikättä ilmaan. Miten meni Fellakeikka Tampereen? Ei oli todistus. Se oli smoothi, oli hauskaa. En ole pitkään aikaa ollut Fellakeikalla ja en ole kuunnellut niitä biisejäkään pitkään aikaa, niin oli hauskaa. Ja sitten oli hauskaa, kun Cash oli siellä, niin sitten sen kanssa pystyi niinku... Se oli trip down memory lane. Ai se tuottaja. Tampereelle Fellakeikalle. Joo, Cash Cobain. Six all the boxes. Yep. Joo, sen kanssa oli kyllä hauskaa. Oli hyvä meininki, siellä oli ihan hyvin jengiä ja oli hauska. Nähtiin myös Rögen keikka, se oli siellä vetää kanssa. Oli kova. Joo, se äijä. Se ei paljon ole keikalla hengittele. Mutta on mun mielestä just hauskaa, että jotkut jengi ei ehkä tiedäkään sitä, mutta mehän ollaan
Olen selittänyt tällä Laudissakin monta kertaa sitä, että me ollaan oltu niinku Fellan ihan alkutaipaleelta asti niinku mukana. On näkynyt musiikkivideoilla. Liitsaamassa. Liitseinä siellä. Ja ollaan oltu keikoilla. Ensimmäinen keikkakin Tampereella oli se, että meitä oli joku parikymmentä lavalla. Ja nukuttiin yhdessä yksi, jos kaikki pikkupatjal päälle. Siitäkin muisteltiin. Mutta on mun mielestä siistiä, että nyt on niinku, sä sanoit itsekin, että sä oot ollut pitkäaikaisesti Fellan keikalta ja kuunnellut sen musiikkia edes, niin se on varmaan sellainen kunnon memory lane periaatteessa siitä, että millaista se joskus oli. Ja se on mun mielestä siistiä. Ollaan puhuttu täälläkin ja ollaan puhuttu teidänkin kanssa siitä, että miten tavallaan räppikin, just niinku siinä fanit, tiedätkö, ne kasvaa aina ja sä selitit just tää Pälvikaalin jutun, että tiedätkö, alkaa ole vähän vanhempaa niinku yleisöä ja näin edespäin, niin se on mun mielestä hienoa nähdä kuitenkin, että tota, meilläkin on näitä artistifrendejä, jotka tekee vielä musiikkia. Onko Fisu tekemässä vielä musiikkia? Ei. Ei se halua enää tehdä musiikkia, mutta se on mun mielestä hienoa nähdä, että päästään niinku todistaa vielä niin kuin vuosikymmenen jälkeen tällaista. Että on oikeasti niitä vittu keikkoja. On, mutta jossain vaiheessa käytyy siihen, että siitä tulee vaan semmoinen nostalgiatrippimuoto. Se ei ole enää semmoinen, että lähdetään keikalle. Vaan siitä tulee enemmän semmoinen 35-vuotiaat kerät yhteen. Pitäisikö me äijät? Ei olla oltu kahteen vuoteen missään. Muistatteko, kun ne sinne on haetu? Joo, ja paljon niin vaikeampaa saada just 30-vuotiaan ketään sun frendejä enää yli johonkin keikalle tai musiikkivideoon, jos joku frendi soittaisi mulle nyt, että tuu mun musavideo sinne taustalle. Oliko Fisu helppo aikoina saada 0-100 musavideoa niin helvetisti jengiä punaisille kentille? Se kyllä oli. Ei, se on ollut helppoa. Oli helppoa siis. Niin. Kyllä jengi halusi vaan tulla. Fisu ei edes pyytänyt jengiä musavideoa, se oli vaan mennä pelaa tolppiin. Joku otti kameran beesiä pikkuhiljaa siitä. Se skämmäs meitä. Joo, mutta kyllä sekin oli yksi sekalainen päivä silleen. Mä muistan, että siellä oli varmaan joku 50 äijää. Jos jengi käy katsoa se musavideo, ne ei ole ehkä välttämättä nähnyt sitä, niin se on kyllä. Never. Älä mene kattoo. Miksi se on edes julkinen enää? Mä en tiedä se salasana se YouTube-kanava. Se on jollain Mukki Gille. Se on ikuisesti siellä se video. Pitää käydä ilmi antaa, who the fuck nyt. Ei, se on minä. Mutta tuntuuko teistä, että nyt on joku tällainen pieni movementti Suomessa käynnissä, koska me oltiin just tota kaikki tuolla Masan keikalla just altaalla. Oltiinko? Mä muistan, mä ehkä näin sut siellä yleisössä, jossain siellä. Oltiin siellä ja sitten se oli sen tällainen farewell tour, se niin kuin sanoit, se jää nyt pitkälle tauolle, allegedly. Niin tota, onko tässä joku tällainen käännöskohta tulos niin kuin pikkuhiljaa, että Ibe jäi tauolle, Masa jäi tauolle, hengi on tehnyt kuitenkin pitkään musiikkia. Musa ja varmaan myös se, että niin kun ottaa imago alkaa ottaa pikkuhiljaa takaiskuun, niin pitää sille kadota, että voi tulla takaisin. Okei, myöskin voi olla se, että on väsynyt. Sitä mutta, mä uskon kyllä eniten ehkä. Samaan aikaan on se myös, että jos sä pidät pari vuotta taukoa ja tulet takaisin, niin sä voit niin kun tehdä tuplasti enemmän kaikkea, jos sulla on kysyntää. Jos sulla ei kysyntää, ketään vittu kiinnostaa, jos tulet takaisin. Kiva, oletko sä tauolla? Niin, mutta siinä menee vaan semmoiseen putkeen, sit sä vaan painot menee ja sit jossain vaiheessa tajuat, että tohon meni 5 vuotta. Jep. Niin silleen varmaan Masalkin kävi ja Ibestä en niin paljon tiedä, mutta Ibe, mä oon miettinyt tuota Iben tilannetta, kato. Ibe on tietysti muutenkin Gen Z generation, tietysti, niin voi olla, tietysti, mä vähän luulen, että niiden pää ei ole yhtä vahva pää kuin meillä. Tietysti niin kuin mentality, tietysti, ei, niin voi olla, ne menee rikki ihan pienemmistä jutuista. No. Mä olisin varmaan mennyt burnoutiin niin monta kertaa. Gen Z on paljon heikompi mielisempi. I know that shit, man. Niin kuin yleisesti voit vaan sanoa, että kaikki Gen Z on vaan täysin. Sä oot tehnyt empiirista tutkimusta. Sä oot syntynyt ihan 2000 jälkeen. Se on vaan totuus. Syökää tai älkää syökää. The fucking weak mentalities, man. En usko mielenterveyteen. Sä et usko siihen. Sä et vaan usko siihen. Mutta onhan toi niinku periaatteessa on niillä myös paljon enemmän, jos nyt mietitään vaikka nuorempaa artistia ja sitten niin sanotusti vaikka jotain Masaa. Et, eikö sä, kyllä siinä on niinku artistielämä muutenkin ihan helvetin rankkaa ainakin omasta mielestä. No. Mä oon joskus mennyt yhden reissun ennenkin sinne Rukalle ja sitten backiä. Mä mietin siinä jo silleen, että olisipa hirveä tuolla niinku joka viikonloppu, että sun pitää vaan mut sä harmaa rintaa, ja sitten mä oltiin ryyppäämässä siellä. Joo. Mentiin tonne ylös. Mä menin tänään Lanternaan bussilla. Mä olin silleen, että ei puoli tuntia. Enää ikinä. Never again. Joo, mutta Remsi sanoi äsken, Gen Z on heikko. Tää äijä Gen B. Okay. No niin, kukaan ei ymmärtänyt. Jatka! Mutta just sit mä meinaan, että artistielämä on helvetin rankkaa.
Mutta sitten jos miettii varsinkin niinku vielä nuorempaa artistia, että kun sun pitää olla koko ajan esillä, sun pitää koko ajan tehdä kaikkea, sun pitää olla somessa ja kaikkea, niin en mä nyt tiedä, onko se niinku silleen heikompaa. Kyllä se on vaan ylirasittumista ainakin omasta mielestä. No on se, mutta sanotaan, että on se artistelemässäkin, jos sulla on mahdollisuus, että sä voit jäädä tuolle 30 tauolle eläkkeelle, niin ihan smutti sekin on verrattuna se, että jos sulla väsyttää nyt puolen tunnin bussimatka itään, ja tässä pitäisi olla vielä joku, mitä sanoisin, 42 vuotta ennen kuin me päästään eläkeikään, niin kyllä tässä nyt vittu saa myös painita. Joo, mutta ei, siis kuka on mennyt eläkkeelle, sehän tässä juttu onkin. Ja se, kun mun mielestä nykypäivänä ei anneta myöskään artistille sitä niin kuin NS-rauhaa, vaan sun pitää olla koko ajan rautatulessa ja tekemässä koko ajan jotain. Ja me ollaan johdettu siitäkin täältä useat kerrat, että kun ennen se oli NS-normaali, että sä pidät vaikka 2 vuoden breikin. Ei kukaan tule riivaa sua silleen, että vittu, droppaa nyt se uusi biisi, tiedätkö sä, tee jotain. No sun aina olla rauhas. Sitten kun sä droppasit, sä droppasit. Mut nykypäivän se on, ihmiset vaatii tosi paljon ja kyllä mä uskon, että se painekin menee tosi paljon päähän sit siinä vaiheessa, koska katsot niitä lukuja koko ajan. Ja joo, tiedät, ja kyllä mä tiedän artistina itse, jos olisi, niin sit varmaan se 2 vuotta, niin olisi, en mä tiedä missä vaiheessa löytää sen sisäisen rauhan tavallaan siihen toimeen. Milloin sä olisit sinut sen kanssa, että okei, nyt mä oon oikeasti 2 vuotta pois, eikä silleen, että se joka aamu miettisi, että ei vittu. Pakko mennä takaisin. Pakko tehdä ainakin yksi TikTok, että jengi muistaa mut vielä 2 vuotta niin, päästä. Niin. Suomessa, Suomessa on muutenkin oikeasti mielestäni paljon helpompaa olla. Joku, joku artisti, kun sä voisit elää jossain muualla maailmassa, missä on samperi 100 kertaa enemmän jengiä, tiedätkö? Mitä on täällä on? Täällähän sä voit vaan, meet vaan Keski-Suomeen ja, tai jonnekin Lappiin ja sit sä vaan vitsi, elät mökin vaan ja lähet laiturille. Ei kukaan mindaa. Sä voit kävellä tuolla kadulla, ei kukaan tule häiritsee sua, tiedätkö? Kyllä tällä jengi tulee häiritsee. Pressaa Stockal vittu, ostaa jotain banaaneja. Niin, mutta kyllä jengi tulee häiritsee. Mä oon sitä mieltä, että jengi on pussy ass, vittu, heikkomielisiä. Oisit sä kestänyt kaiken tällaisen paineen? Mä oisin vetänyt läpi 16 kertaa. Äijä lopetti itse sen takia, kun sä et jaksanut. Sä selitit ihan parissa, että se biisi julkaiseminen ja kaikki on niin perse, niin raskasta kaikkea. Helppo huudella, kun ei ole 5 vuoteen dropannut. Sillähän se just menee. Joko sä teet se kunnolla täällä sitten ollenkaan? Vittu sä itket. No niinhän siksi ne meni tauolle. Ei mennyt tauolle. Niin, kuka on mennyt tauolle? Molemmat näkevät. Vasa meni ihan työtauolle. Ibest en tiedä, millä tauolla se on. No, sama. Sekin tauko. Niin. Onko sanottu se tauko mukaan? Joo. Sano. Oli se vaan flippas. Se meni tauolle. Niin kuin äijä meni tauolle. I'm just living life, kasvataan mun lasta. I'm good, man. Mä en ole missään miettimässä elämän jotain askeleita. Tiedätkö? No ehkä kannattaisi. Yeah. Aika hieman. Yeah. I'm here, man. Mulla on tiedätkö, next generation kaikki kunnossa. Life going on, mun nimi jatkuu. Elämä jatkuu. Ja mä tiedätkö, on missään himas sormi suusi miettimässä. Eikö siellä mukaan? Älä nyt yritä esittää. Kyllä ei mietti diipeä välillä. Sä et voi esittää tällaista. Mulla ei mietti diipeä, mutta jos mietti diipeä, mä katson taivas, mä sanon, ja Allah. Show me the right path. Se on se, ja sit se vaan jatkat sun elämää. Mulla on uskoa. My heart is clean. Tää on kyllä aika kevyttä elämää ainakin. No ne. No, mutta hyvä juttu. Yeah. Remsi ei ressaa ja näin poispäin. Kaikki hyvin. Niin on. Rauha. Ei mitään. Joo. Mitä sä sanoisit, että kyllä sä tiedät, älä yritä esittää meille mitään, tiedätkö, kovaa ja mitään. Mä yritän päästä asiaan ytimeen, Fish. Joo, okei, läppä. No, kerro mulle, miten sä handlaat sun stressiä kaiken tällaisen? Kerro nyt kaikille, koko kansalle. Ei se ole pelkkä rukous ja se on siinä. Miten handlaat stressi? 101. 101. One on one. Rehellinen. Siinä vastaa stressi. Miten sä lähestyt sitä? Normaaleilla ihmisillä on, tiedätkö sä, jotain rutiineja. Mut mä en tiedä, mä oon vaan... Treenaa. Stressi, mitä mä, en mä tiedä. Kävelyllä. En mä kyllä silleen, tiedätkö sä, ensinnäkin te, ketkä tunnette mut, te tiedätte, tiedätkö sä, mä oon 150% happy laughing, tiedätkö sä, motherfucker, tiedätkö sä, joka välillä jopa ärsyttää ihmisiä, kun nousi, että niitä ei voi olla noin iloinen aina, tiedätkö sä. Niin ehkä sä vaan sillä iloisuudella naurulla pääsen kaiken yli. Mä luulen, että se on se varmaan mun major. Mä en usko, että kukaan ikinä ollut silleen äijällä, että vittu, kun sä oot niin iloinen. Mä luulen, että se on vaan se, että kun sä oot niin äänekäs. Huutaa mulle ja yrittää nöyryttää mulle. Pistää muuten jotain piruetteja. Se on niin. Eli itselleen valehtelu ainakin tuntuu toimimaan. Okei. Kerran, kun mä oon stressaamme ärsyttämään, niin mä oon vaan vitu iloinen. Janne sanoi. Jengi kelaa, että mä oon niin iloinen. Janne sanoi sen, että jos sulla on paskapäivä, huijaa itse, että sulla on hyvä päivä. Auttaako urheilu sua semmoisissa asioissa, tiedätkö sä, jos sulla on paska fiilis, stressi? En mä mene hakkaa mitään säkkiä. Ei sä käyt uimassa.
En ole kyllä hetkeä. Kala vedessä. En ole hetkeä uinut. Pelaa futist, katoa. En ole pelannut futistakaan hetkeä. Mm-hmm. Katot olympialaisia. Katot Arsenalin koostevideoita. Siitä vasta tulee stressi. I'm happy gooner. Ei. Sterling. My heart stay red. 60 million down and red. Se, miten se meni se Kai Havertz laulu? Kai Havertz goes again. Ei, kuka muu ei tiedä. Kuka tuo joku äijä hiippailee tuo? Onko se Sahin? Ei ollut Sahin. Ei vittu, kuka Sahin pahin? Aa, huoda. Mä luulin, että tämä tyhjä tämmöistä. Kuka tämä äänen? En mä tiedä. Joo, en mä siis joku jätkä käveli tuolla. Musta huppu pääs. Ei helvetti. Tuliko seurattu yhtään olympialaisia kumpikaan? Vitsi, mun ärsytti, kun mä olin Ecuadorissa, niin tiedätkö, oli eri ajassa oltiin, niin meni aika paljon kamaa ohi. Mut nyt alkoi paraolympialaiset, mä fiilän enemmän niitä. Katsotko sä niitä oikeesti? Joo, joo. No, se on mielenkiintoista. No, niin onkin. No oikeesti. Varsinkin se uinti. Kaikki ne. Noniin. Voi vittu. Damn. Mielenterveys ei todella. Paraolympialaiset. I see what you did, man. I see what you did. Monta kertaa mä jotain pyytään vielä fisu tänne ja leikki tulee joka kerta. Aina veli. Me vaan venataan. Mitä sanoitte, anteeksi? Ei mitään. Ne oli täällä. Mutta jos olet seurannut paraolympialaisia, onko Suomi voittanut sielläkään yhtään mitaleita? Suomi on paras paraolympialaisia. Them all. Joo, siis Suomi on ollut hyvä paraolympialaisia. Niin on nyt jo aika paljon meistä tullut voittoja. Kaksosvoittoja, kolmosvoittoja, on. Mutta Suomesta ei Suomi voittanut yhtään olympialaisia. Ei normi olympialaisia, mutta paraolympialaisia Suomi kerännyt. Näkyykö siellä, onko sinulla kone auki siellä, pystyt tsekkaan? Nolla. Ai paraolympialaisissa? Ai tänne hetkellä. Olet seurannut. Nolla mitallia. Damn. Ja, mutta se on sama kuin normiolla. Siis mä oon varmaan nähnyt vaan suomalaisia urheilijoita siellä. Ei ne varmaan sit voittanut mitään. No, mutta ainakin on hyvin edustettu siellä suomalaiset. No en mä nyt tiedä. Mä ainakin normiolympialaiset. Monta suomalaiset niin. Siellä? Meillä on vähemmän kuin viime olympialaiset, joku puolet vähemmän. Paraolympialaiset. Mm. Puolet vähemmän. Jep. Mikä on se määrä? Joku 7. Joku 16. Mm. Jotain sellaista. Jep. Jos normiolympialaisissa tulee nolla. No ehkä tuolla voi tulla jotain, mutta en mä tiedä, että suomalainen urheilu on mennyt jotenkin vähän downhill, mä sanoisin. No mut eikö se aina ollut? En mä tiedä. Mikä? Koris ainakin on parempi. No koris on boomin. Hmm. Foodis. Vähän. Siinä. No me elettiin se peak siinä VM-kisoissa ja kaikki tuntuu niin, vähän sen jälkeen. Mä olin viime viikon sunnuntaina. Mä en ollut moneen vuoteen käynyt katsoa suomalaista jalkapalloa. Niin ja nytkin niin, sä katsoit siellä osia sun Veikkausliiga. Sillä on syynsä. Veikkausliiga matsi Inter HJK kotikentällä. Mä olin ihan haipeessa aluksi aamupäivästä. Sitten mä menen sinne. Sitten heti kun vihelletään peli, ensinnäkin puolikatsomo on tyhjä. Siinä menee lannistuu ja tunnelma menee jotenkin, kun puolikatsomo on tyhjä. Sitten just kun se peli vihelletään käyntiin, niin vitsi, hoiko ne fanit niin kuin omalla stadionilla heittää joku 200 tennispalloa sinne kentälle. Tennispalloa? Joo. Mä en tiedä, mikä tempaus se oli. Sitten se peli keskeytettiin. Se liittyy jotenkin siihen, että ne jengi ei halua sitä VAR-systeemiä Suomeen. Mun mielestä joo. Ja sen takia sä katsoit osin siellä sitten. Sitten mä alkoin vaan ketuttaa. Mä aloin, että tää on niin paskaa. Ja sitten mä aloin katsoa kylmän rinkin. Sitten kun oli eka puoli erä. Jakso? Puoli erä oli. Sitten mä olin silleen jo, että lähdetään menettää. Sitten mä lähdettiin menemään puoli erällä. Himaa katsoa osin. Sellaista paskaa täällä tarjoillaan. Faija perhepäivä. Mennään katsoa futismatsia. Mä olin vaan, että sä oot niin iloinen tänään. Joo. Taas kerran. Mennään syömään vittu jotain. Taas niin iloinen. Perhe viedään sinne futismatsiin. Matsi keskeytetään. Faija katsoo vähän osiin siinä. Lähdetään helvettiin tähän. Sä oot happy Sunday. Joo. Mutta en mä syytä sua. Kyllä suomalainen urheilu on mennyt vähän. Vähän downsidea. Kyllä koriksessa siellä on nyt, no tietenkin Lauri teki just megasoppareita ja sitten siellä on se nuori äijä, onko Miikka Muurinen? Joo. Se on kova. Se on kova äijä. Ja muuten, onko se jättiläinen se Miikka Muurinen? Niin, Miro Little. Joo. Little Meryl. Joo, se on ihan leija. Mutta muuten en kyllä sanoisi, että Suomen urheilu menee mitenkään hirveän vielä, että mä oon metin. Vaikea sanoa, en osaa. Kyllä sä seuraat Suomen urheilua? No ei me nyt noin paljon, että mä osaisin sanoa, että nyt menee jotenkin huonommin kuin ennen. Ei, no mut sille, jos nyt se, katsotaan on olympialaisten, tiedätkö, me ei saatu no, yhtään. No ei tullut yhtään mitalle, ei, joo, yhtään. Mutta en mä kyllä tiedä, mitä mä odotinkaan. Kyllä mä odotin. En mä tiedä, missä suomalaiset niin kuin on niin kuin top 3. Oli siellä ainakin se, mikä se on, onko se
Joo, se seiväsyppä. Mm, kyllä näitä löytyy näitä. Mä en tiedä, on tyhjiä katseet sinne päin, missä kuuluu näitä nimiä. Joo. Vilma Murome, Vilma Murome tiedän. Joo, sen mä tiedän. Mitä se teki? Mitä? Seiväsyppy EM-mestari. Joo. Niin. Mut siinä on ero EM-missä ja olympialaisissa. On, no, siinä se näkee. Olympialaisissa. Niin, no siinähän se näkee. Mut onks tää sellaisia urheilijoita, ketä te sit seuraatte? Löytyykö täältä, koska mä veikkaan, että suomalaisten urheilijoiden brändi on aina ollut vähän semmonen, no, omalaatuinen. Sanotaan, että Kimi on varmaan meidän tunnetuin niin kuin siitä haastatteluista ja kaikesta muusta, mitä se on tehnyt täällä. Ja shout out Kimi. Eli, että mua ei haittaa yhtään, että Lauri on hiljainen ja rauhallinen, mutta sitten se voisi viedä se mun mielestä tuohon toiseen ääripäätyyn ja sitten olla vaan suoraan niin kuin Kimi. Antaa just niin kylmiä ja hiljaisia haastatteluja, niin sitten siitä alkaisi tulla jo meemi. Siis Kimi oli niille ja ajat jopa Drake postassa ja se tota... Niin, teki siitä musavideo. Joo, teki siitä joku Instagram-musavideo tyyliin tai joku, joo. Niin, kun se oli silloin, kun se oli Monaco GBS. Yeah, ajokolleri ja meni suoraan sen jahdille, istui siitä radalta, yeah. Otti bissejä. Se oli kyllä. Se oli viime kaksi. Se on kyllä hauska video. Niin, mutta tuolla siinä legendi. Mut niin, käveli vaan suoraan jahdi, omalle jahdille. Mutta miettikää, tämä on just niitä momentteja, mitä me muistetaan Suomi urheilusta. Jep, sitten kun mietitään, että Kimi. No, siis pelkästään. Suoraan jahdille aftereille. Niin onhan se, eikö se Rovanperä ole kova ralli. Joo, niin Rovanperä, sehän on joku tällä hetkellä varmaan. Se ja Markkanen on varmaan. Niin. Ne kaksi top-tier äijä. Top notch. Niin, ja mitä eikö Bark on voittanut just Stanley Cupin? Hmm. Ei niin. Sanoa, että menee huonosti. No, ehkä mä veitkaan, että se on enemmän sitä, että ne ei ole ehkä niinku sun urheilulajit, ei ole ne, missä niin. Suomi tällä hetkellä niin. Menestyy. Niin. Ei, mutta mä puhuin niinku Suomesta yleisesti. Mikä on sun lempiurheilulaji? Niinku, mistä äijä niinku niin, mitä sä katsoit, sanotaan olympialaisissa? Silleen, niin. Mitä niinku, siis mä katsoin olympialaisissa huolella kaikkea. Jos nyt jätetään se, tiedät sä korikset muut pois, niin mikä oli ne, mitä sä et muuten ikinä seuraisi? Mä katsoin siis ihan kaikkea. Mä katsoin jousiammuntaa. Mä katsoin normiammuntaa, sitten mä katsoin... Äijä vähän Phyllis Hastain. Joo. Pakko oli jotain ammuntaa. Ei, ne oli ainut, mitkä vaan tuli yli areenalta. Jousiammuntaa. Ihmisten ammuntaa. Tikan heittoa. Kadulla ammuntaa. Live streamista. Se on mun lemppäri. Joo. Mutta ei siis ihan, siis mä pistin vaan yli areena pyörissä, tuli just kaikkea yleisurheilua, tuli jotain kävelymaratoneja, siis ihan niin kuin maailman randomempi juttu, breakdancingi. Joo, se näytti ihan kauhean. Se oli kyllä floppi. Eikö se lähti nyt pois kokonaan, niinku, se oli yhden kerran käymässä ja sen jälkeen se on niinku ohi. Mutta ei se liittynyt kuulemma siihen australialaiseen, sit kuitenkaan voi hyvä kaikki niin halusta. Ei se oikeasti liittynyt, mun veikkaan, että se tulee ikuisesti olla kaikkien muistin jälkeen, että se liittyy. Se oli tehty jo se päätös kai ennen sitä. Mm-hmm. Joo, helposti. Mutta siis kyllä olympialaisissa on parasta, että sinne, sä voit vaan tune in. Sä voit katsoa ihan mitä niin, vaan. Niin, ei sun tarvitse tietää. Nyt oli hyvä vielä, kun se aika oli niin hyvä. Jep. Kerrankin. Joo, tuli normia aikaa. Oli Pariisissa, oli helppoa. Mitä veikkaatte, tuleeko niin kuin, nyt siis Los Angeles, tuleeko se olemaan täys 2,5 viikon Super Bowl, kun se ländää sinne tavallaan? Helposti. Tuleeko se niin kuin olemaan jo 50% urheilua, 50% viihdet koko keissi? Sitten kun jenkit ottaa ainakin sen haltuun. Ainakin video näytti just siltä. Tom Cruise tyyppäsi sieltä lentokoneesta. Tom Cruise lähti viemään soihtuu sinne kyllä. Mutta kyllä ihan hyvin valittu tavallaan tyyppi siihen. Snoopi ja Tom. Joo, ja kyllä mä veikkaan, että se tulee ottaa varmaan. Kyllä tulee olemaan viihteellisimmät olympialaiset varmaan pitkään aikaa. Mä veikkaan, että sieltä vähän hävii ehkä sitä true sporttipuolta, koska nytkin mä huomasin, että jengi valittiin ihan sikana Pariisista, että on liikaa tai drumeluuria siinä ympärillä kaikkea. Mutta kyllä mä veikkaan, että semmoinen iso yleisö tulee tuuniin noihin olympialaisiin varmaan enemmän kuin koskaan, koska kaikki Hollywood-starat tulee olemaan siellä. Kaikki keikat ja muut varmaan tulee järkkää siihen ympärille. Se tulee olemaan ihan circus. Olisiko se sitten the ultimate? Niin, kyllä jenkit varmaan osaa imeä kaiken, mitä voi imeä siitä. Tietenkin. Oho. Ihan varmaan. Kyllä siellä on kaikki sponsorituotteet esille niin paljon kuin voi vaan olla. Yrittää sanoa vielä sniikistä. Onneksi tulee mikki naama. Ihan ne ovat. See what I did there? See what I did there? See what I did there? Oho. Mut, ai niin joo. Mun piti... Mä en näyttänyt, katsotaan Omarille. Mikä se on? Mä ajattelin, että... Joo, mä ajattelin, koska... Mä oon nähnyt tämän monessa. Mä en ikin kokeillut tätä. Monessa jenkipodissa ja ehkä pari suomipodissakin, mutta mä ajattelen, että me testaa tänään kaikki vittu vähän hajusuola. Onks valmis? Ihan sama. Okay. Kaikki ottaa, eikö niin? Joo. Oma reka. Ihan sama. Ei mä haluu olla kyllä. Okei, no niin. Mä oon venannut niin. No mut se onkin sun kädessä. Totta kai. Ootsit jo nappanut tota vaan himas? Ei, mä kävin hakemaan tätä itse tuosta alakerrasta. Shout out a reefer. Niin mä näinkin se storeissa, vaan tunkistenkin naamaa. Joo, shout out a reefer supply.
Tätä pitää vähän shakeaa, sitä pitää haistaa heti, kun tää juttu aukeaa. No niin, tästä uusi olympialaji. Hajusuola haistelu. Ehkä me saadaan tämän jakso käyntiin nyt tänä vuonna. Ei, en mä pysty. Tää alkaa kuumottaa. Omar sanoi, että se pitää mennä... Ala. Tiju ei edes haistaa. Tiju, silmät alkoi kramppaa. Onks se juttu? No nyt joku rukous. Onks... Jep. Okei, kuinka paljon totta ja kuinka paljon tää act? Ei voi olla. Ja Allah pelastaa Tius. Oh my days. Mitä? Onks se muka noin paha? On se sale. Vitsi on. No niin, anna mennä. Anna Jannelle. Shakea sitä eka. Shake it up. Oh my fucking god. Wow, okei, kyllä tulee. Real tears. Jep. Siis oli niin kova, että mä ois pystynyt ihmeessä sen. Aloitan noin saatanan lähelle, että vielä ei sitä haista mitään. Oh. Ota se! Ai vittu. Tää on sattu niin paljon, että mä en pysty tekemään mitään ääntä. Mutta tää on vielä jotain tämmöset suomalaiset, mä tiedän, että nää tekee tästä niinku tahalteen. Toi tuntuu niinku sellaiset, tiedät sä, sekoitus. Mikä? Tiedät sä, we used to mix it up. Yeah, the fucked up, man. The fucked up. Se on just se fiilis. Se on just se. Ei, Mike Tyson. Mike Tyson tuli käymään. No niin, okei. Oh my god, no niin. Mutta Omar oli kyllä tosi oikein. Oh my god. Ihan samalla kun me tehtiin se denssin uusi. Mä veikkaan, että tää on ihan sama tiedot. Suomalaiset on ollut pakko tunkea tästäkin. Voimakkuus 5/5. Erittäin voimakas tuoksuinen ammoniakkipohjainen hajusuola. Oh, kyllä tuolla saa jonkun kanveesista ylös. Siis ihan varmaan. Voi katsoa tykkiä seuraavaan. Oh my days. Joo, mut kyllä toi oli sinänsä ihan fresh. Kyllä toi oli ihan fresh. Se tunkeutui vaan kaikki alle naamaa. Ai tää toimii tälleen. Oh. Tää oli kyllä aika kriittinen. Oli ihan jees. Herättävä. Aha, siis tää kokee tää vaara kyljäs. Noin. Siis mä oon aina miettinyt, et... Oho. No nyt ei tarvitse miettiä. Ne sano kyllä ihan oikein. Se on se fiilis. Joo, ei mennä takas enää siitä. Let's not elaborate. Joo. Expand on that. Mä oon aina miettinyt, koska siis... Mä oon joskus Back in the Days eko kertaa nähnyt, kun jengi on käyttänyt tota jossain... niinku lätkämatseissa ne pelaajat. Ai mitäs ne tota? Niin. Erätauolla. No toi oli leijä, Janne jäi vähän koukkuun. Joo, heti. Pakko saada tuo toinenkin. Aamulla radiolähetykset lähtee ihan kovalla vauhilla. Joo, jos te kuulette siellä. Sieltä tuli kuulu. Pienet savut. Joo, varoittiin myös silmi. Tiju tuikkaa. Toi ihan sairaan näkyy. Tuikkaaks mä? Mä en tiedä, kannataanko tota kyllä vittu sheikkaa, koska sit se pöllyy ja sit se sanoo just, että ei saa missään nimessä joutua silmiin. Ei sitä mennyt mun silmään, se mä vaan tunsin kuin heti. Oh shit. Amazing. Tällaista ne urheilijat vetää. Tällaista amazing grace. Suomalaiset urheilijatkin tarttis tällaista pikkuhiljaa perkele. Oho. Joo. Kehtoo vaan no, sitä. Toisiin kilpailuun käynnissä kaas telkkarissa tällä hetkellä. Mitä veikkaatte, meneekö Baka pitkälle selviytyisi? Ei valitettavasti. Me... Just eilen katoin niin sitä. Just katsottiin, joo. Nojailin jalalle, kun joku rakentaa jotain. Se on... Nää. Vähän suklaavibat. Joo, epi. Me just katsottiin eilen Omarin niin. Mä en ollut oikein ikinä perehtynyt siihen konseptiin silleen sen enempää täällä Suomessa. Ai selviytyi. Niin, silleen sitä Suomea. Kyllä myös Junnun katsoin sitä Amerikan versioa, mutta en mä niin kuin varmaan 15 vuoteen kattonut. No, oliko se jotain niin eroa? Mä en ole kattonut varmaan viimeistä pari kautta. Onko se jotenkin major difference? Ei, mutta muuta kuin suomalaisia. Mä en tiennyt, mitä kaikkea ne saa. Mun mielestä se on vähän niin kuin vie pois sieltä, että ne saa vettä. Mun mielestä ei pitäisi olla vettä. Mun mielestä pitäisi olla selviytyjä. Sä et saa riisiä, sä et saa vettä. Ei, siis riisiä. Toi oli ihan crazy. Joo, niillä oli vain joku lasipurkki. Mä olisin, onko teillä joku keittiö siellä? Jotain keksejä ja kaikkea. Joo, mä olisin maitoa, että keksin kaa. Kyllä suomalle saa aina aamukahvi. Joo, Maka kysyy, että tää vitsi kaakaa. Joo, en mä tiedä, mitä niillä oli jotain muroja vetää aamulla siellä. Mä en tykkään näistä sirjaleista, on jotain muut. Ei, mutta en mä usko, ainakaan Maka tippuu sen takia, että se olisi uhka. Tai silleen, voi olla, että se pääsee... Ei, mutta tiedätkö, voi olla, että se pääsee pitkälle just sen takia, että jengi ei äänessä sitä uhkan takia. Mä aina miettii, jos menisin siihen ohjelmaan, niin mä ehkä sanoin, että joskus aikaisemminkin tämä, mä oon kelannut, että mä oon just se ajan, kuka itse kelaa, että se menee hirveän hyvin. Mä puhun aina siellä kameralle yksinä, niin että kyllä musta tuntuu, että tämä etenee. Niin. Mä oon luonut hyviä liittoja. Ja sitten niissä kaikissa muissa inserteissä jengi puhuisi, että me pidetään tuo Janne mukaan niin kauan kuin me enää edes tarvitaan sinne, että me dumpataan se vittu heti pois ihan täältä. Hirveetä.
Mutta toi olisi mun rooli. Mutta tossa niinku tos puolessa mä voisin olla hyvä. Mä voisin skiimaa kyllä ihan hyvin, mutta mä en niinku mitään muuta haluaisi tehdä. Ei mitään. Mä voin tulla sinne leiriin, mä haluan tehdä mitään, mutta mä voin kyllä tiedä mieltä kaikki finaaliin kusettamaan. En mä tiedä, jengi oli niin kärsineen näköisiä, että mä mietin vaan se, että ei toi ole vörtti. Mutta siis siisti kokemus, siisti varmaan niille, jotka on. Toivottavasti Baka pääsee pitkälle. Joo, joo, joo. Kyllä mä uskon, että se pääsee. Niin, niin. Eikö se päässyt pitkälle Amazing Racessa? Ei, siinähän se oli tyyliin finaali. Niin, niin, joo. Joo, ei siinä se oli, mutta siinä mä olisin kuvitellutkin, että se pärjää paremmin kuin tässä. Mm, todellakin, tässä joo. On silleen, että mä en niin oikein tiedä, että... Mutta hyvin se pärjäsi siinä jossain tukityön. Joo, siinä, se, se oli yllättävän hyvä siinä. Ja vahva mies. Hyvä effortti, ei mitään. On, on, on. Ja sitten kun toi on periaatteessa täysin eri konseptia kuin Amazing Racessa. Näkee sen Jimen kanssa silleen, että niillä on kuitenkin tiiäksä frendi siinä ja niin. Ne kemiat ja kaikki. Ja, siis mä pistin just tänä Vakallekin, kun puhuttiin, niin pistin silleen, että shoutout silleen, että sä uskallisit niinku lähteä tohon, koska en mä nyt ikinä olisi kuvitellut, että Vaka lähtisi niinku tollaiseen konseptiin SBC:iin niin. Ikinä. Niin, niin. Se on mun mielestä siistiä nähdä siellä tiiäksä ihan random suomalaisten julkisten kanssa ja sit siellä on niinku Vaka vaan. Mut ollut vähän hissukka ehkä nyt alkuun, mut sitten lähtee hyvin käyntiin. Kyllä suklaakin oli silloin. Se oli hiljainen tappaja. Se oli aluksi tosi laiska ja esitti siellä. Se pääsi tosi pitkään, mutta se on just se taktiikka, että sä et ole niin sille, että jengi ei koe, että helvitsi, tää on. Tiedät, niin, ne äänesti heti se yhä ja ulos, kun oli silleen, että tää, tää ja yrittää ihan liikaa. Tää on vähän syyhkö mun mielestä just silleen, että heti niin kuin ennäs kaikki parhaat tiputetaan, mut it is what it is. Ja mun mielestä mimmit pärjää tossa pelissä aika helvetin hyvin, kun nää vähän tiedät, se osaa rakentaa niitä yhteisöjä paremmin. Niin, se voi olla, että siellä äijät aina silleen veikkaa stereotyyppistä monikelaa, että ei nää mimmit ole uhkaa, edistetään kaikki noin vahvimmat miehet vaan pois täällä, ja sitten kunnit kusee omille nilkoille ja siltä. Ja sitten kun ne keksii tuolla just sellaisia liittoja ihan tahansa niin kuin mistä, että just eilenkin oli se, niin. Ne yhdet teki liitoa, koska ne oli Kouvolasta. Ja sitten se menee aina loppujen. Sä on vittu syy. Se on vielä silleen, että yksi oli Kouvolassa, toinen asui Kouvolassa. Aha, based on the shit town. Vittu, me olemme kärsinyt tuon paskakaupungin, niin ollaan liitos. Joo, niin kyllä se menee aina tuossa sarjassa jotenkin jossain vaiheessa siihen, että ne alkaa laskea just silleen, että okei, täällä on 4 naista ja 3 miestä, että meidän pitää nyt saada muijia ulos. Ne jotenkin menee vähän oudoksi toi niinku just toi asia. Alkaa olla liikaa kouvolalaisia täällä. Siis mä olisin heti tolleen. Kollektiivinen päätös, kaikki järjestää sen vittu täältä. Näkisit sä Fisu itteisikin, tai oma menisteikin tuohon selviytyjiin? Puhuttiin eilen vähän. Kyllä on varmaan hyvä kokemus, miksei? Pystyisikö sä olemaan siellä? Mitä pystyisikö olemaan? Millainen sä oot, kun susta tulee tiiäksä, vähän nälkäinen ja ei saa nukuttua? Ja... Varmaan sitten kun ne kaikki nukahtaa, me syön ne kaikki saftat. Ja sitten mä oon Jack Sparrow, tiiäksä. Sitten ne herää, mä oon lähtenyt kamojen kanssa ja mä oon jossain näkevän, mä soudan. Sä oon ison lasta Suomeen. Pöllimäs jengi amuletit jo. Mä näen hyvin tää täällä. Mikä koskemattomuus? Mä luulen, että Remsi olisi hyvä kyllä just siinä skiimmaamisessa ja kaikessa. Kyllä mä luulen, että se tekisikin juttu. Kyllä mä luulen, että Remsi pärjäisi. Eikö sua pyydettyikin mihinkään näihin vielä? Ei, mä. Mitä? Vasta vaan, että ei ole pyydetty, niin, ei ole mitään emmä. Emmä. Ei ole pyydetty. Ei ole pyydetty. Kysymys oli, että pyydetty. No niin. Ei, kun tää, älä puhu mun puolesta. Fuck, onko puhu, kun se ei saa näkään vastaa kysymykseen. Tekee tästä ihan suun juttu. No toimiksi jo äijä Toxic Traits, katsot sä selviytyy ja mietit, että mä pärjäsin tuolla. Kyllä, me puhuttiin vähän siihen sävyyn. Joo, puhuttiin. Oliko se ensimmäinen kisa ja Tiiju totesi? Just se, miksi mä halusin nähdä sen, koska mä tiedän, että siinä olisi viihdearvo ihan helvetisti koko Suomen kansalle. Osa tulisi varmaan vihaa, osa tulisi nauraa huolella. Mutta sitten mä halusin kokea sen. Ja kyllä mä uskon, että mä pärjäisin siellä aika hyvin, mutta sitten just ne kaikki pulmapelit ja noin, niin ne olisi mun miinuspuoli, että mulla vaan menisi hermot ja... Menisi tapahtumaan jotain pahaa, mutta kyllä mä haluaisin nähdä. Tiiju olisi niin kireessä, kun se saisi röökiä. Se olisi ihan vittu kireessä. Ekana yönä. Onks kellaan röökiä? Röökiä mä leimaan. Kyllä mä röökiä tarvitsen. Koko kisa ääninä on laivan käyttää. Muistaksä Junnan? Junnan oli maailman pahin tilanne, että jos näkin 100 metrin päästä, jos sillä ei ollut röökiä. Ja se tulee vengaan meidän kaalimassa ja oh my god, rakkaan kukaan puukot Tiijulle. Nyt me just on nopea L-punainen. Mene, se on puolella, se on tulossa 20 metriä vielä. Mutta ei homma muuttunut vieläkään tänä päivänä, koska me ollaan siitäkin jauhettu, että kyllä musta näkee nykyäänkin. Mä oon aina ikinä ollut silleen, että mä... Tiedätkö sä peitä mun tunteita? Peitä tunteita, joo. Jos mä tarvii se aamuröökin, niin vittu mä sanon siitä. Mä oon sitä. Joo,
Mut siis noista on just puhuttu ja en mä pidä mitään tiiäksä peiton alla tai mitään. Mä oon mikä mä oon, mut mä oon tiiäksä peiton alla. Mä oon whip it out. Hei, pause. Mä en kysynyt se peiton. Vetaa sun sänky. Pause. Mut kyllä mä uskoisin, että se olisi ihan chilli kokemus. Totta kai. Kyllä mä uskon, että kaikki meistä haluaisi mennä kokeilemaan. Mä en kyllä sale menisi. Mä just puhuin eilen siitä, että se pitäisi olla isompi se raha. Niin, sä haluat vaan enemmän rahaa. Paljon se on se potti? Joku 30. Eikö se 30? Mm. Miinus verot. Ei ole, siinä vaan jää miettiä, että oli paha reissu. Sitten pitää mennä johonkin recovery-reissulle tuhlaan rahat. Se on se plus miinus nolla. Paljon ne osallistujat, ketkä ei voida siitä. Onko niillä päivärahaa joku palkka? Huhujen mukaan päivärahaa, mutta ei saa rahaa sieltä. Ei kulma niille ja... Varmaan pari kolme tonnia per henkilö. Niin, yhteensä. Niin per henkilö kuukauden. Mm, tai siis, niin, mutta oot siis kuukauden. Voi olla, että tiput ekalla viikolla ja sä ryyppäät 3 viikkoa siellä. Mm. Mikä on parempaa? Ryyppäät saa Malesiassa. Mm. Pogbiilin kanssa ja Valu Valpioon. Ryyppäät se juontajan kanssa ja Riku Rantalan kanssa. Joo. Se on ainakin joka heti. Ilta. Se onkin story riittää. Se on siellä vitun leikko. Niin, mä olisin vaan tippu sen takia. Joo, joka ilta. No, mitään. Joka ilta se on sen kanssa tää vitun. Sekistelee vaan sienipäissä. Firmapiikki. Mutta olisiko susta viisi muka siihen oikeasti? Niin. Selviytyy. Kyllä mä viikon ehkä jaksaisin. Niin, ei. Viikon. Max. Sekin on ihan saatanasti. Pystyks Ecuador? No sä olit Ecuadorissa kyllä. Sä oot kyllä vähän lomalla. Käynyt. Niin, mutta toi on ollut syvällä viidakossa myös. Se kävi suihkussa kai. Toi on ollut syvällä viidakossa myös. Toi on ollut siellä in the trenches. Mm. Olitko tänä vuonna, kun olitte kesälomalla Ecuadorissa, niin olitko siellä viidakossa pyöriin? En ollut. Et ollut. Minkälainen toi Ecuador oli tänä vuonna? Ihan smoothi. Käytiin Galapagossaarilla. Se oli ensimmäinen kokemus. Hyvä ulkomaan kokemus, mitä mä oon ikinä nähnyt varmaan. Mm-hmm. Toi oli sairasta. Mm. Hyvä. Hyvä ulkomaan kokemus, mitä mä oon kokenut. Mut on toi puolella. Siis one of a kind mesta, tiedätkö, että harva tässä on käynyt siellä koko tässä vitun maailmassa. Mm. Että se on siis suojeltu toi, paikka. Ja on toi paljon pitemmän kuin varmaan puolet meidän. Niin mä näin sen sun TikTokin, että first to Mali in Galapagos Island. Sitten siellä on vaan huolen kommentteja. I was there last year. Mä olin ihan kiinnäisin. Mä luulin, että se oli ihan tosissaan. Mutta ei ne oikeasti ole käynyt siellä. Niin sä kävit kattoo. Missä on tarinat? Sieltä näkee kaikki ihmiset. Mm. Milloin sä jatkat näitä sun reality-videoita? Eikö sä ole yhdessä vai syvä? TikTokia. Tein nyt vähän. Eikö sä edes hainattu jotenkin marmorillekin nyt jonkun? No joku postaus? Ei, siis on vaan kustari. What? Niin edustaa sen vanhaa katalogia. Niin. Sitten jos joku haluaa käyttää jotain mun biisejä, niin sitten tiedät, että sen hoitaa kaikki. Paljon sä myyt sun katalogia? Ei sitä voi, Suomessa ei saa myydä. Eikö saa? Ei saa myydä. Oikeasti. Just puhuin Santelin kaudeksi viime viikolla. Mm. Suomessa on joku ihme juttu, että ne on estänyt sen. What? Aika syyty homma. Sä et voi myydä sua. Mä oon aina kuvitellut, että just kun lukee näitä, että jenkeissä joku on myynyt sen. Niin joo, niin kyllähän jengi myy sen. Oikeudet johonkin katalogiin on siis enemmänkin varmaan nykypäivän. Ja mä oon miettinyt, että eikö Drakekin ole periaatteessa, sehän on joku, mikä se on se UMG, onko se? Universal Music. Joo. Niin onko se myynyt sen niin kuin kaikki periaatteessa, mitä se tekee? Kun sehän teki joku ihan sairaan diili silloin, kun Back in the Days. Niin teki. Kuuluuko siihen niin kuin kaikki tulevatkin tuotannot? Ja... Mistä helvetistä me tiedetään? Ei varmaan kaikki. Ei varmaan kuulu sen lapsia. Joo. No mut hei, Molly Bros! Mitäs Molly Bros? Kai nyt puhutaan siitäkin, mitä hittoa, hä? No mut se on jo vähän kuopattu homma, et niin, kyllähän ne sai HSL teki Get Back. Joo, mut oli vähän outo muuvi. Niin, se oli mun mielestä taas hauska jotenkin, kun... Molly Broshan hyöty siitä niitä. Joo. Ne sai hyvää haipaa. Isosti, joo. Ne sai sen mainoskampanjan, ne sai massit ja sitten ne sai vielä sen niin. Julkisuusbumpin sen päälle. Mm. Niille toi oli niinku lottovoitto. Mm. Jep, mutta oli kyllä jotenkin se koko se keissin alku, että kun mä itse näin sen vielä sen mainoksen just tyyliin päivä ennen, kun se julkaistiin se joku niinku kampanja virallisesti, että se näkyy jossain sporissa pyöri just niin. Ja siinä oli alun perin, eikö se ollut tai... Siinä oli IBA ja... Joku se teksti, että se oli se juttu niinku... Mitkähän siinä oli? Siinä oli, että liput on... Feikkilippu on rikosta, joku tämmönen. Siinä mä vaan näin sen, että mä olin, että... Tuli oman nuoruus ja lapsuus mieleen, kun veti sporin kaikki. Joo. Fuck HSL. Mut sit just kun se lähti se homma käyntiin ja sit kun kävi katsoa niitä kommentteja, niin eihän siellä ollut
tämä oli taas yksi tällainen keissi, että ei niinku kukaan people of color mennyt siitä niinku avautumaan, että hei, tämä on vähän outoa, että tässä on Molly Bros ja tummat miehet tässä mainoksessa, vaan siellä oli enemmänkin sitten näitä niinku vaaleita ihmisiä, jotka oli niinku ajatteli sitten niinku tummien ihmisten puolesta sillä, että tämä mainos on jotenkin niinku outo, että siihen pistää kaksi tummaa kaveria. Niin, sehän oli vähän yksi Libiso juttu kanssa. Mitä ne muille Libisolle kävi? Se oli siellä palaverissa ja sitten joku Ritva sanoi silleen, että ei saa sanoa tumma ihoinen. Se on vaan silleen, what? Ai sä sanot, miksikä mua sitten kutsutaan? Mutta oli niinku hyvin peitetty sitten sen jälkeen, koska mä mietin, että miten toi homma lähtee käyntiin tai miten se tulee niinku, tota, loppumaan periaatteessa, et, koska mä tiedän, että se on tosi hyvä. Että joku pummi alkoi huutaa sille, jotain, että joku pummi alkanut huutaa mun vaimolle, että Kingfishin äiti! Mitä mä olen randomen juttu. Joku pummi huusi mulle, että Kingfishin äiti, ready edessä. Okay. That's the fuck going on, man. Näitä sekopat löytyy. Sekopat löytyy nykyään. Joka juna. Joo, mutta loppusanelmat. Iso tota, käsi Molly Brosille ja niille, että ne saa jatkaa kuitenkin sitä kampanjaa, ne teki siitä vähän erinäköiset. Joo, ja hyvä tengi alkoi puhua sitten tulee toisinpäin. Sekin oli, kun siellä jotkut se Hesaris kommentoitiin jo seuraavan päivän aamuna, siellä oli HSL valmiin. Nostamme käden virheen merkiksi pystyyn, ja musta tuntuu, että ei, niin kuin, ei sitä koko aihetta ollut edes käsitelty vielä missään vaiheessa, kun sieltä tuli se hirveä hyökkäys, sinne poisti sen kampanjaa, ja se oli niin kuin 24 tunnin sisällä kävi kaikki siinä. Tuli vihat, poistettiin, se tuli backiin. Ja tuo on mun mielestä ihan niin kuin, powerful move. Tuo on kyseenalaista, että sanoo, että nostetaan kädet ylös virheen merkin vuoksi. Niin. Ja sitten seuraava päivä on se, että läppä oli, ei se ollutkaan virhe. Niin, se on, te pelkästään määrittelette sen, että mikä on virhe vai ei, niin sen mukaan mitä jengi huutelee. Sit niin, ja sitten kun ne itse tyypit on silleen, että ei tämä ollut mikään virhe, vaan ei niin, niin. Ei ollutkaan, laitetaan takaisin. Onko toisesta fresh? Jaa. Olikohan ne saanut sen bagin, niin sen tiedätkö, palkan siitä jo? Silleen, että vaikka se niinku peruutettaisiin se koko niinku kampanja ja kaikki. Ihan varmasti. Ei se niiden vika ole. Joo, ei siellä mitään mobile-peet, laitetaan edes takaisin. Itse asiassa me tarvitaan kyllä massit backiin. Ei, kun itse asiassa kyllä mä odotan ne sulle, ei mitään hätää. Jaa, ne meni jo. Mutta tota, iso käsi just Molly Brosille, että on hienoa nähdä, että niinku pääsee kuitenkin tuollaisiin kappiksiin mukaan. Ja joo, ja ne teki se hyvä postauksen siitä, sen takia se niinku palautettiin sitten. Koska se postaus oli ihan asiallinen. Kuka lienee kirjoittanut sen? Mä en ageri. Manageri. Mutta näitä tulee vähän väliä aina Suomessa. Et taas sitten venataan, milloin, mikä seuraava keissi. Ja niin, on mun toivon, että tästä kuitenkin katsoo sit vähän, mä nyt tiedän malliin, mutta muistaa vielä jotenkin, että miten tämä keissi meni. Ei tarvii sit reagoida niin helvetin nopeasti siihen ja saman tien pelkää, että mitä tässä nyt tulee. Vaan että actually, tämä päättyi kuitenkin, tämä päättyi hyvin, jengi teki niin kuin pitikin. Kyllä. Pitäisikö meidän ottaa tähän loppuun vielä hajusuolaa? Yhdet hajusuolaa. Ei missään nimessä. Meillä oli me pistettiin vähän shoutboxia meidän IGC ja kysyttiin ihmisiltä tällaisia niinku ihan kysymyksiä, eli kysy Laudilta ja pistettiin sinne, että Fisu on meidän vieraana ja sitten tuli vähän tällaista, ei päässytkään viime jaksoa, kun me kävettiin kuvat täällä, mutta nyt sä oot täällä. Niin mä säästelin vähän näitä kysymyksiä. Onko Omar vastaan mukaan? Joo, ja tässä on osa tällaisia kyllä, mitkä on, niin kuin kaikki voi vastata tähän suoraan. Kaikki voi antaa mielipiteensä ja näin. Mutta lähdetään nyt tästä ensimmäistä vaikka liikkeelle. Leijoin lightskin ja darkskin artisti Suomessa at the moment. Hirveä määrä valinnanvaraa. Menee pää ihan pyörällä. Kuin tumma. No. Haluatko sä joku pitää mennä kuitenkin, niinku, että mun ja ton verhon väli vai onko se sitten niinku tosi vaaleista näkyvistä? No light skin, sä valitset yhden light skinin ja yhden dark skinin. Light skin. Niin voi. Ihan niin kuin sä et nyt ymmärrä tämän kysymystä. Vastaa siihen kysymykseen, niin päästään eteenpäin. Kato, kun mä annan itselle lisää miettimisaikaa. No niin. Tyhäm. Tyhäm. Light skin. Varmaan meidän hyvä ystävä Aaron Adebisi, niin on se. Sanoisin sama, kyllä. Ja Dartskin. Tällä hetkellä. Heitä vähän darttia sun skin. Dartsin. Varmaan tällä hetkellä turisti. Se on kyllä. Ne on kaksi ääripäätä, eikö se ole? Ääripäätä, en tiedä. En mäkään, mutta aika sama way, mutta joo. Mutta aika lailla sama vastaus olisi kyllä.
Suoraan. Niin on hyvät. Joo. Joo. Sitten tämä kysymys on tietenkin Fisulle, koska tämä nyt oli Fisulle, mutta Fisu, mikä sun suhde on jyväskyläläisiin? No mun vaimo on Jyväskylästä, eli toi kolmas koti. Mm-hmm. Tämä pyörii siellä aina joka kesä. Ja... pari kertaa vuodesta tulee käytyä siellä. Voiko melkein sanoa jo, että sä oot puoliksi Jyväskylällä? No pee, osaan ne mestat ja liikun siellä kuin kotona, niin kaikki rakastaa mua. Kaikki rakastaa kaikki. Sua. Okei. Okay. Huutaanko se sielläkin sun vaimolle kadulle? Kempisi näiti! Siellä sä olet huutaa. Mutta ei kyllä sä olet nähtävyys siellä. Nähtävyys. Ihan omissa oloissa. Kyllä pystyy kuvittelemaan Fisua. Kunhan mä en ole ilman paitaa siellä rannalla, niin ei kukaan kato. Niin. Yhen, just tai kauppakeskuksessa. Ilman paitaa. Ilman paitaa missään. Ei muuten, mutta ilman paitaa ei fysistikin tiedä. Ranta on se paikka, missä voisit olla ilman paitaa. Vaan K-Markettiin kalsaneessa. Mitä? Tämä on mun lähikauppa. Tämä on koti. Tämä on mun lähikauppa. Kyllä me menen K-kauppaan kalsaneessa. Okei, tämä oli kyllä vähän tällainen shady kysymys, mutta milloin Turkkiin laittaa hiukset minttiin? Ei kyllä tarvii, että mun mielestä. Mulla on ainakin aina ollut iso otsa, eli sen vähän tiedät, että voi hämättää katsojia, mutta en usko, että nämä on lähes mihinkään. Ja jos lähtee, niin sit mä kannan sen, miten se mä miehen kuuluu kantaa se. Mustilla kivillä. Ai ai ai, Jesus Christ. Okei, sit vielä Fisulle. Fisu tehnyt reality-tubea, mutta milloin menee Suomi-reality-sarjaan ja mihin ohjelmaan menisit? No niin. Tämä vähän käytiin kyllä, mutta sä, jos saat päättää ihan mistä vaan näistä kaikista ohjelmista. Siellä on Farmi, Ota rahat ja juoksee. No siitä me ollaan puhuttu jo. Varmaan siihen, Ota rahat ja juoksee. Niin, eikö se ole se, kun piilotetaan ne massit? Joo. Se on varmaan ihan hauska. Kenervin se on varmaan aina hauska. Niin. Kenen kanssa menisit Hävi. Siihen, jos menisit? En kyllä tiedä, riippuu päivästä. Jos on vaikka perjantai. Perjantai. Sahinin kaa. Se kyllä ottaa ne rahat ja juoksee. Ei löydä ikinä. Mulla on hyvä piilopaikka. Se on Turkis. Me Turkiin, mä tuun takas. Frish, yksi päivä. Wallah, mä tuun takas. Ai, ai, ai. Kooda mulle. Se olisi kyllä varmasti niin kuin voitto teille. Okei. Okay. Jos sun pitäisi valita yksi suomiräppäri sun mukaan autiolle saarelle, niin kuka se olisi? Kansa haluaa tietää. Yksi kansa ihminen. Haluaa. Autiolle saarelle yhdenkaan. Joo. Se pitää olla ainakin sellainen, jolle ei ruoka halua. Some skinny ass nigga. No sä sanoit jo se äsken. Busy. Se voi syödä mun jämät. Okei. Okay. Ai, ai, ai. Joo, kiitos paljon kysymyksistä. Joo, vielä yksi. Tämä on hyvä kysymys sulle. Levästään. Kenellä sun kaikista fiiteistä on ollut huonoin verse sun biisillä? Kaikista fiiteistä? Ketä sulla on ollut fiitejä? Sulla on ollut omaa saas, töitä, minä. Äijää. Sä voit heitä muut kysymyksiä. Nyt kun mä alan miettiä, niin varmaan ekoi biisejä, mitä mä tein joku Kriseen kanssa yksi biisi. Mä en muista sen biisiä. Se oli kyllä ihan kauhea. Siis ihan niinku molemmilta, ei häneltä vaan. Ei siis ei mitään kriisiä, että vastaus my guy, kyllä tiedossa näkee, että ei, that was shit. Mut siis se oli näitä SoundCloud-aikoja, että se tehtiin jossain hotellihuoneessa joskus hotelliyössä. Hotelliyössä. See what you did we there. We did a mixtape. See what you did there. Me kriisiä tehtiin mixtape hotellihuoneessa. Oh. Se biisi tehtiin hotellihuoneessa Tampereen joskus 2016 varmaan, tiedätkö? Aamuyö 4. En mä edes muista sen biisen nimeä itsekään. Se on SoundCloudissa. Onkohan enää? Joku 100 kysymystä. Tai joku niin itse, että se liikuu. 100 kysymystä. Iskelmä vibe. Joo, älä. Joo. Ja sitten vielä yksi kysymys kaikille yhteisesti. Tää tuli joltain random kysyjältä. MP housuun paskomisesta festareilla. No mutta jos joku tekee sellaista, niin kai se meni sit... Mitä se tekee? Menikö se himaa sen jälkeen vai jääkö sinne pyöriin? Tästä on kyllä hyvä. En mä niitä heittää ketään bussialla. Ei voi heittää ilman nimiä mitään. Tässä oli yksi tapaus, kun yhdellä ei ole hyvin lähellä, että tämä meinasi käydä just... Se kävi vähän. Se kävi vähän. Niin. Ai niin. Se oli vielä toinen kerta. Kävi sitä ennen. Toinen. Ai sama henkilö. You fucked up, man. Se oli tämä festarikäsästä mieleen. Ei, hyi. Ai tämä on käynyt toisenkin kerran. Suihkukaa takaisin juhli. Ah, okei. Mä en kuulla kuulla. Joo, mä oon kuullut vasta toisesta. Ei tarvitse suihkukaa takaisin juhliin. Sanoin, että niiden välillä oli viikko.
Oikeesti. Eikö sillä ole sitten joku vatsatauti tai jotain? No en tiedä, olisi kannattanut vaan. Piti silti lähteä. Mutta joo, sitä K30 ei voi enää edes pierasta ilman, että... En mä tiedä, en ole kyllä ikinä kokenut tuollaista. Joo, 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 ai se oli se. Fysikaalinen tulee. En ole kyllä, en tiedä kyllä tuommoisesta. Kyllä, mutta hei. Oliko tämä kuumeuni nyt tässä? Joo. Vihdoin. Mitä oliko tämä näissä? Jannehan sanattoman täällä ja hikoilee jo vähän. Haluaa himaa pikkuhiljaa. Joo, 32. Himaa vetää suolaa. Joo. Himaa vetää suolaa. Onko teillä mitään shoutoutteja? Onko teillä mitään Fisu? Onko mitään? Shoutout Kingfishin äiti. Mm-hmm. Teetkö, ei ole muuta. Mm-hmm. Jatketaan sama rata. Kiitoksia paljon teille myös. Kyllä. Omar. Kiitoksia Omarille myös. Tuli. Shoutout Kingfishin äiti. Poikkesit tota sun... Jää niin kesken tai ehkä. Joo. Siihen on hyvä lopettaa. Joo, siihen on hyvä lopettaa. Me nähdään ehkä ensi viikolla. Ehkä. Tälleen näitä tehdään. Nähdään ehkä. Ehkä ei. Juu. Ehkä ei. No niin. Moro. Hei, shout out Rock Peace. Hey, shout out Rock Peace. Moro.